tänään Jumala tahtoo puhua meille ajankohtaista sanomaa, sellaista ajankohtaista käytännön asiaa, missä hän tahtoo seurakunnallensa sen tähden muutoksia, voimakkaita muutoksia ja muutoksia ennen muuta siihen suuntaan, mikä on mennyttä, ei siihen suuntaan, mikä on nyt ajallisessa tulossa. Siis sinne menneeseen aikaan palatkaa muinaisille teille, Raamattu opettaa, että meidän tulee palata sinne aina, miten Jumala on asian alussa tehnyt ja ilmoittanut. Niin myös tämä aihe jollain tavalla sitten sisältyy siihen maailman suurten muutosten keskellä. Ja me kaikki tiedämme ja näemme nykyisistä tilanteista, mitä maailmassa on, kuinka maailma on jopa, voisi sanoa, katastrofien edessä. Maailma vetää sellaisia viimeisiä saastehenkäyksiään ja monilla alueilla, maailman kansojen alueilla, kun kansat sotivat ja riitelevät ja muutoksia tapahtuu, talousromahduksia tulee ja mellakoita on ympäri maailmaa. Nämä kaikki on sellaista, jotka myöskin koskevat seurakuntaa. Seurakunta joutuu sen muutosten paineiden keskellä elämään ja myöskin seurakuntaan kohdistuu monenlaisia asioita, jopa koko kokoontumismäärän rajoituksia, tällaisia, joita ei valtiovallan kyllä tulisi, siis meidän ei tulisi sallia valtiovallan asettua mihinkään semmoiseen asettamaan uskoville ja seurakunnalle säädöksiä, mikä menee yli Raamatun. Siinä menee raja. Jos joku asia menee yli Raamatun, silloin me emme ota sitä vastaan, vaikka maailman kaikki kuninkaat yhdessä niin sanoisivat. Me otamme vastaan sen, mitä Raamattu sanoo, ja kaikki ihmisten suojelemista varten olevat kulkutautejen varovaisuudet, niiden edessä ja kaikki, tämän me otamme vastaan. Mutta nämä suuret muutokset, mitä on tulossa, nämä edellyttävät seurakunnalta toimenpiteitä. Ja seurakunnalla tarkoitan aina meitä kaikkia uskossa olevia Jeesuksen Kristuksen kalliilla pyhällä sovintoverellä ostettuja ihmisiä. Me olemme hänen yksi ainoa kuningaskuntansa, joka silloin otetaan Jeesuksen tykö, kun hän tulee takaisin. Ja myöskin monenlaiset eksytykset ovat tulleet esille uskovienkin keskuuteen, niin kuin on ennustettu jo apostolisena aikana, että uskovien keskuuteen tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä. Niitä on tullut, mutta sellaisen näistä eksytyksistä, joista en yleensä puhu, koska oma sydämeni on täynnä sitä, että puhun siitä, mikä on hyvää ja oikeaa, ja siihen meidän tulee mennä, ja eikä lähteä sinne mässäilemään niillä eksytyksillä ja katsella ja tarkkailla ja tutkia joka puolella, mistä se antikristus tulee, minkä nurkan takaa se hyppää. Ei semmoista. Mutta pahin eksytys ei ole se, että uskovat joutuvat vainon alaisiksi, puristuksen alaisiksi, ja oikeusministerit ja muut alkavat nostaa kanteita, että noin ja noin ei saa opettaa, vaikka Raamattu opettaa, niin semmoisia me emme ota vastaan, vaan me jatkamme niin kuin Raamattu opettaa kaikin tavoin, kaikissa asioissa. Mutta se vaino ei ole pahin, vaan se, mitä sanotaan siellä Esran kirjassa muuten. Esran kirjan 4. luvussa sanotaan, että kun Esra ja Nehemian aikana alettiin uudistaa Jerusalemia, Jerusalemin muureja rakennettiin, korjattiin, niin sinne tuli sellaisia joukkoja sitten mukaan siihen, jotka sanoivat näillä sanoilla, me tahdomme rakentaa yhdessä teidän kanssanne. Se on se suurin eksytys, mikä kohtaa uskovia. Ekumeenia, yhteiskristillisyys. Sieltä tulee monenlaisia. Me tahdomme olla teidän kanssanne yhteistyössä. Mutta mitä Esra vastasi? Me emme rakenna yhdessä teidän kanssanne, vaan me yksin rakennamme Jerusalemin muurit kuntoon.
Tämä tarkoittaa sitä, että meidän työyhteydessämme voivat olla ainoastaan ne uskovat, jotka ottavat vastaan sen kristinuskon, minkä Jumala alun perin meille antoi. Ja kaikilta alueilta, kaikilla seurakunnan alueilla, mitä seurakunnasta puhutaan, mitkä nyt tulevina aikoina pitää ensi tilassa asettaa ennalleen. Kun siis kristinusko alkoi ristiltä ja ihmeellinen Jeesus sovitti meidän syntimme ja hän kuolemansa jälkeen nousi ylös kuolleista. Hän on kuoleman voittaja, elämän Herra. Ja hän sääsi, että joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Hän antoi lähetyskäskyn ja opetuslapset lähtivät tätä noudattamaan. Ja tähän astikin kaikki ovat samaa mieltä. Kaikki, jotka ovat uudesti syntyneet. Näin se tulee tapahtua. Viedä eteenpäin evankeliumia Jeesuksesta. Mutta siihen yksi, mutta vain sitä evankeliumia siinä muodossa, kun se oli alussa. Ei muunnoksia siihen. Sitä evankeliumia tulee viedä eteenpäin. Ja kun ihmiset tulivat uskoon, heidät kastettiin upotuskasteella vedessä Jeesuksen nimeen. Ja tämäkin on suurimmalle osalle airossa kristinuskossa oleville aivan selviä, että näin tulee toimia. Mutta siitä eteenpäin ei olekaan niin voimallisesti selvää ja suoraa opetusta annettu uskoville, miten sitten tulee sen jälkeen, kun ihminen on tullut uskoon ja käynyt kasteella, hylännyt syntielämänsä armon tilaa ja elämän yhteys Jeesuksen kanssa vallitsee. Me elämme yhdessä hänen kanssaan. Mitä sitten? Raamattu opettaa. He kaikki kokoontuivat yhdessä, alkoivat kokoontua. Kokoontua. Ja se heidän keskuudestaan alettiin valita erilaisia palvelutehtäviä seurakunnan keskuuteen. Ja nämä palvelutehtävät, joita Jumala on antanut seurakunnalle, näitä nyt tästä eteenpäin tulee oikein asettua niihin, etsiä niitä, koska tulevat ajat, vaikeuksien ajat edellyttävät sitä, että seurakunta on kunnossa, uskovien välit ovat kunnossa, uskovat rakastavat toisiaan, välittävät toisista, pitävät huolta toinen toisistaan ja hoitavat yhdessä asiat. Niin, tähän sitten luetaan ensin alkuun apostolien tekojen 4. luvusta. Jakeesta 32, joka on ensinnäkin sellainen oikein oman sydämeni täyttävä raamatun jae, jossa kerrotaan ensimmäisistä kristityistä. Uskovien suurella joukolla oli yksi sydän ja yksi sielu. Kukaan ei sanonut omakseen mitään siitä, mitä omisti, vaan kaikki oli heillä yhteistä. Apostolit todistivat suurella voimalla Herran Jeesuksen ylösnousemuksesta, ja suuri armo oli heidän kaikkien yllä. Heidän joukossaan ei ollut ketään puutteen alaista, sillä kaikki ne, jotka omistivat maatiloja tai taloja, myivät ne, toivat kauppasumman ja panivat sen apostolien jalkojen juureen, ja jokaiselle jaettiin kunkin tarpeen mukaan. Myös Joosef Kyproksella syntynyt leeviläinen, jota apostolit kutsuivat Barnabakseksi, käännettynä kehotuksen poika, myi omistamansa pellon ja toi rahat ja pani ne apostolien jalkojen juureen. Tässä sanotaan tällainen ensimmäisten kristittyjen keskuudessa ollut tapa, että kun siellä oli tuhansia ihmisiä uskossa, ja siellä oli heidän joukossaan myös sitten puutteen alaisia ja monenlaisten elämän ahdinkojen keskellä olevia, niin suuria summia nämä tuhannet uskoon tulleet toivat, pistivät apostolien jalkojen juureen siellä. Olipa siellä aikamoiset rahamäärät. Mutta tämä on yksi sellainen raamatun opetus, mitä ei missään tapauksessa voisi koskaan jättää tähän. Jos tähän kohtaan sanoisi, että aamen, me tahdomme nyt alkaa tehdä samaa, että joku meistä julistaa, minä olen apostoli, tuokaa rahat minun jalkojeni juureen. Minä hoidan niitä. Niin, ei ole raamatun opetus sellainen, niin tämäkin on nyt sellainen opetus, joka edellyttää raamatun lukemista eteenpäin.
miten tämä asia kehittyi. Se ei jäänyt sillä asteella. Monta asiaa on ensimmäisissä kristityissä, jotka siitä alkoivat, kun ristillä seurakunta oli ensin perustettu. Seurakunta oli valmis siinä mielessä, että pelastustyö oli valmis, mutta monenlaiset tällaiset järjestysasiat, järjestäytymiseen tulevat palveluvirat, nämä olivat vielä valitsematta. Niin, tämäkin asia, kuten monet muut asiat, alkoi mennä eteenpäin. Ja kun katsomme sieltä seuraavaa kohtaa apostolien tekojen 6. luvusta, mihin tämä sitten johti, kun tuhannet ihmiset veivät apostolien jalkojen juuren rahoja ja apostolit joutuivat vähän siitä sitten hämilleen, kun he eivät olleet saaneet Jumalalta kutsumusta siihen, että he alkaisi pelkkää tätä rahahommaa nyt hoitamaan. He halusivat julistaa evankeliumia Jeesuksesta, toteuttaa lähetyskäskyä. Ja täällä sitten sanotaan 6. luvussa. Niinä päivinä opetuslasten joukon kasvaessa hellenistit alkoivat nurista hebrealaisia vastaan siitä, että heidän leskiään syrjittiin päivittäisen avustuksen jaossa. Siellä oli seurakunnan keskellä juutalaisia. Kaikki nämä ensimmäiset kristityt olivat juutalaisia. Mutta siellä oli näitä hellenistijuutalaisia, jotka olivat omaksuneet kreikkalaisen kulttuurin, koska silloin oli Kreikan maailmanvalta tuonut sellaista sivistystä, joka sitten jatkui Rooman valtakunnan aikana. Ja nämä olivat niin sanottu kreikkalaistuneet juutalaiset, ja heitä sanottiin hellenisteiksi. Siellä oli myös paljon joukossa leskiä. Lesket siihen aikaan tarkoittivat, että se tarkoitti, että oli vailla mitään toimeentuloa. Ei ollut sosiaalijärjestelmää, ei voinut mennä sosiaalihuoltoon hakemaan toimeentuloturvaa. Jos ei pystynyt tekemään töitä, kun mies oli kuollut, he jäivät silloin yksin ja monessa tapauksessa niin, että sitten kadunkulmaan istumaan ja kerjäämään elantoansa siellä. Mutta kun näitä tuli uskoon, seurakunnan siitä suuresta rahamäärästä, jota oli tuoltu apostolien jalkojen juureen, alettiin jakaa avustuksia näille. Että kukaan seurakunnan keskuudessa ei jäänyt olemaan ilman ruokaa, ilman huolenpitoa. Tämä on yksi alue, mikä pitää saada uskovien keskuudessa kuntoon. Että ei kukaan tule syrjäytetyksi millään tavalla, vaan että kaikki pysyvät, siis elävässä uskossa olevat, pysyvät yhdessä ja huolenpidossa toinen toisestaan. Tämä on tulevia vaikeuksia ajatellen sellainen ehdoton asia, mikä pitää saada kuntoon meidän keskuudessamme. Ja kun sanon meidän, tarkoitan kaikkia meitä Jumalan lapsia, jotka olemme uudesti syntyneet Pyhästä Hengestä ja käyneet kasteella. Emme elä synnissä, vaan elämme Jeesuksen kanssa. Me olemme yksi joukko, yksi ainoa Jumalan seurakunta, näin katsottuna, Jumalan silmissä katsottuna. Meidän tulee yli kaikkien rajojen huolehtia toisistamme. Mutta kun näitä syrjittiin sitten näitä leskiä, siellä syntyi sellainen, että nämä apostolit ehkä sitten katsoivat nämä rakkaat, puhtaat juutalaiset, jotka eivät olleet kreikkalaistuneet, niin jotenkin etuasemaan. Ja syntyi vähän semmoista kitkaa tässä avunannossa. Sitten silloin ne 12 kutsuivat koolle opetuslasten joukon ja sanoivat, ei ole sopivaa, että me ruuan jakelun vuoksi lyömme laimin Jumalan sanan. Valitkaa siis keskuudestanne, veljet, 7 miestä, joista on hyvä todistus ja jotka ovat täynnä henkeä ja viisautta, niin me asetamme heidät tähän tehtävään. Me itse tahdomme pysyä rukouksessa ja sananpalveluksessa. Tämä puhe oli kaikkien koolla olevien mieleen. He valitsivat Stefanuksen ja niin edelleen nämä 7 miestä. Nämä tuotiin apostolien eteen ja apostolit rukoilivat ja panivat kätensä heidän päälleen.
ja Jumalan sana levisi ja menestyi. Opetuslasten määrä kasvoi Jerusalemissa suuresti, ja myös suuri joukko pappeja tuli uskolle kuuliaisiksi. Tässä apostolit huomasivat ensimmäisen kerran kristinuskon alussa heti, että pitää jakaa tehtävät sillä tavalla, että kukin kutsumuksensa mukaan. Meidän kutsumus on olla Jeesuksen 12 apostolin, siis meidän kutsumus, hän sanoi, on olla siinä, mitä Jeesus meille opetti, että ennen muuta lähetyskäskyn opettamisessa, mutta myös sen kaiken opettamisessa uskoon tulleille, jonka Jeesus itse on meille. Me olemme Jeesuksen silmin näkijöitä, hänen kanssaan yhdessä eläneet yli 3 vuotta. Me tiedämme, mitä Jeesus opetti. Meidän kuuluu tätä opettaa näille tuhansille uskoon tulleille Jerusalemissa. Kiertää talosta taloon, missä uskovat kokoontuvat ja neuvoa heille. Me emme voi sekaantua tähän elatushommaan. Se hoidettakoon jonkun toisen toimesta. Ja niin siellä sitten rukoiltiin ja etsittiin Jumalan tahtoa tässäkin asiassa, niin kuin aina kaikissa asioissa tulee etsiä, mitä Jumala tästä kysymyksestä sanoo. Ja he sanoo, mutta me tahdomme pysyä heidän tehtävässä rukouksessa ja sananpalveluksessa. Heillä oli suuri tehtävä. Ja sitten valittiin nämä 7 miestä ensin ja vaatimus oli tämä, mitä tässä sanotaan, että jotka ovat täynnä henkeä ja viisautta, pyhällä hengellä täyttyneitä. Sellaisia veljiä alettiin etsiä, niitä löydettiin ja nämä siunattiin seurakuntapalvelijan virkaan, joka kreikankielinen sana on diakon. Heidät siunattiin diakoneiksi. Siitä alkoi diakonin virka Jumalan seurakunnassa. Ja tämä diakon ei siis tarkoita, se ei ole yhteydessä millään tavalla siihen kirkon diakoniaan, se on eri asia. Seurakunnan toiminta, seurakuntatehtävät, seurakuntavirat on eri asia. Ja diakonien virka perustettiin silloin seurakuntaan. Jerusalemin seurakunta sai nämä selkeät muodot, tuli selkeät palvelutehtävät. Kaikille jaettiin ja näin he pystyivät pitämään, että yksikään jää ulkopuolelle, vaan että kaikki ovat, kaikilla on niin kuin tuossa 4. luvussa luettiin, uskovien suuressa joukossa oli yksi sydän ja yksi sielu. Kaikki olivat yhtä, mutta näin he sitten oppivat siellä jo heti alussa sellaisen avustamistyön, auttamistyön ennen nälänhätää. Kun me katsomme Raamatusta, voidaan mennä sinne apostolien 11 lukuun lukemaan tästä yksi kohta, kuinka ihmeellisesti Jumala johdatti siinä tilanteessa ja johdattaa myös nyt tänä aikana meidän tilanteessamme ajankohtaisesti nyt niin, että tämä alue laitetaan kuntoon, koska vaikeudet ovat edessäpäin, niin oli myös silloin. Ja täällä 11. luvussa sitten sanotaan, jakessa 27, siihen aikaan tuli Jerusalemista profeettoja Antiokiaan. Eräs heistä nimeltään Agabus astui esiin ja ilmoitti hengen vaikutuksesta, että koko maailmaan oli tulossa suuri nälänhätä. Ja se tulikin Klaudiuksen aikana. Opetuslapset päättivät lähettää avustusta Juudassa asuville veljille kukin varojensa mukaan. Niin he tekivätkin ja lähettivät sen vanhemmille Barnabaksen ja Sauluksen mukana. Mä näen hengessä samanlaisen tilanteen. He saivat Jumalan hengessä selkeästi tämmöisen alueen. Tämä alue pitää laittaa uskovien keskuudessa kuntoon. Ja se alue on mennyt uskovien keskuudesta, se on laimentunut, se on lähtenyt koskemaan myös muita, joiden avun piiriin, tähän seurakunnan avun piiriin eivät kuulu muut kuin seurakunnan jäsenet, eli Jeesuksessa Kristuksessa olevat.
Raamattu opettaa, että kullekin seurakuntayhteydessä oleville jaettiin, he tulivat siihen piiriin. Ja seurakuntapalvelijat, diakonit valittiin ja tulee valita myös edelleen. Meilläkin yksi diakoni sisar täällä on, joka toimii ja huolehtii näistä asioista paljon. Niitä tarvitaan nyt selkeään seurakuntalinjaan samalla tavalla, että kaikki on silloin kunnossa, kun alkavat suuret vaikeudet. Silloin oli tulossa suuri nälänhätä ja siihen nämä uskovat saivat Jumalalta valmiudet kohdata ne tulevat tilanteet. Niin myös nyt on sellainen, että oikein tahdon julistaa Jumalan sanana, että veli ja sisar, kysy Jumalalta rukouksessa, mikä on sinun tehtäväalueesi. Onko mahdollista, että sinä saat Jumalalta myös diakonin tehtävän? Diakonin tehtävä on valtavan suuri ja laaja. Se tarkoittaa lähes kaikkea palvelutehtävää, mitä seurakuntayhteydessä tarvitaan. Tämä raha-asioiden hoito, köyhien auttaminen, kaikista huolta pitäminen, yhdessä muiden uskovien kanssa tietysti. Kaikki uskovat ovat velvoitetut siihen, ettei ketään jätetä sivuun. Niin Jumala tahtoo kutsua tänä aikana sellaisia, jotka ovat valmiita palvelemaan pienessä ja suuressa. Mitä he näkevät, että kuuluu tehdä roskia lattialla, menenpä siivoamaan ja olen kahvinkeitossa tuolla ja palvelemassa kaikessa, missä vain voi. Tällaisia Jumala etsii. Seurakuntapalvelija on henkilö, joka palvelee kaikissa asioissa. Sen tähden seurakuntapalvelijat ovat, diakonin virka on merkittävä virka Jumalan seurakunnassa. Virka on vähän väärä sana siinä mielessä, koska Raamattukin alkukielellä käyttää, että kaikki ne on palvelutehtäviä kreikan kielen alkukielen mukaan. Mutta tämä virkatehtävä, se voi helposti kuvata tai saada ajatukset menemään johonkin kirkkojen virkapappeuteen. Herra varjelkoon meitä sellaiselta. Seurakuntapalvelijat tai vanhemmat, johtajat, sananopettajat eivät ole millään tavalla toisia ylempänä, että he olisivat joku merkittävä suuri papisto, vaan me kaikki olemme yhdessä Jeesuksen Kristuksen pappeja. Joo, mutta sitten mennään tänne Filippiläiskirjeen ensimmäiseen lukuun. Ja siinä, ensimmäinen jae. Paavali kirjoittaa Filippin kaupungissa olevalle Jumalan seurakunnalle. Paavali ja Timoteus, Kristuksen Jeesuksen palvelijat kaikille Filippissä oleville pyhille, Kristuksessa Jeesuksessa sekä seurakunnan kaitsijoille ja seurakuntapalvelijoille, armo teille ja rauha Jumalalta. Tässä mainitaan kolme ryhmää tavallaan kaikille pyhille Filippin kaupungissa. Jumalan sana aina kun se ilmettyy, se pitäisi aina saada, jos täällä Turussa joku saa Jumalan sanan ja voi sanoa näin sanoo Herra. Se pitäisi saada tiedoksi aivan kaikille uskoville Turussa, samoin jokaisella paikkakunnalla. Niin Filippiinkin kirjoitettiin kaikille pyhille, jotka ovat siis Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sitten seurakunnan kaitsijoille, eli seurakunnan paimenille, seurakunnan johtajille, seurakunnan vanhemmille. Se on yksi ja sama virka, monella eri sanalla sanottuna. Kaitsija, paimen, vanhin, johtaja on sama yksi vanhemmistoveljen nimitys. Ja sitten tässä oli, ja seurakuntapalvelijoille, aivan kuin he vielä erikseen olisivat niin kuin yhdessä vanhemmiston kanssa tavallaan tekemässä sitä kallisarvoista työtä, koska vanhemmat silloinkin Jerusalemissa, he eivät voineet ottaa semmoista aluetta omaksi työkseen. Ja valittiin diakonit sitten. Joo, ja sitten roomalaiskirjeen 16. luvussa
Paavali lähettää terveisiä Rooman kaupungissa olevalle, Rooman kaupungissa seurakunnalle, kaikille Jumalan lapsille. Hän sanoo näin roomalais 16. luvun ensimmäisessä jakeessa. Suosittelen teille sisartamme Foibea, joka on Kenkrian seurakunnan palvelija. Ottakaa hänet vastaan Herrassa niin kuin pyhien sopii ja auttakaa häntä kaikessa, missä hän tarvitsee teitä, sillä hän on ollut avuksi monelle, myös minulle. Siinä tulee ilmi tämä, että tämä tehtävä kehittyi. Ensin se oli vain veljille, mutta sitten tuli myös sisar, ja tässä on myös sana diakon. Kenkrian kaupungissa oleva sisar Foibe, hän oli sen kaupungin seurakunnan palvelija eli diakoni. Hän oli sitten jotenkin ajautunut sinne Roomaan, jonne Paavali kirjoitti ja pyysi sanomaan terveiset tälle Foibelle. Ja antoi erikoisen ohjeen vielä, totta kai hänet vastaan Herrassa niin kuin pyhien sopii, auttakaa häntä kaikessa, koska hän oli paljon auttanut muun muassa Paavaliakin. Seurakuntavirka on sellainen, tämä seurakuntapalvelijan virka, auttanut kaikkia. Mennään eteenpäin tästä nyt sitten ensimmäinen Timoteus-kirje ja kolmas luku, jossa ensin annetaan ohjeita, minkälaisia tulee olla vanhimmisto veljien, mutta sitten kahdeksannessa jakeessa sanotaan, myös seurakuntapalvelijoiden eli diakonien tulee olla kunnioituksen arvoisia ja puheissaan luotettavia, ei paljon viininnauttijoita eikä väärän voiton tavoittelijoita. Siinä on hyvä ohje ensimmäiseksi, että heidän tulee olla kunnioituksen arvoisia. Ja siihen sisältyy myös tämä, mikä vanhimmistoveljille myös on sanottu ehdottomaksi pääsyvaatimukseksi, että voi hoitaa sellaista virkaa, on tämä, että ei ole väärän voiton tavoittelija. Ei halua saada rahaa tehtävästään. Ei missään tapauksessa kerää rahaa ja kerjää rahaa itselleen. Ei tee mitään työtä sen tähden, että hän saisi rahaa, vaan puhtaasta sydämestä palvelee Herraa Jeesusta Kristusta ja hänen omiaan ylipaimenen johdatuksessa. Pois väärän voiton tavoittelu uskovien keskuudesta. Ja nämä diakonien tulee olla sellaisia, jotka säilyttävät uskon salaisuuden puhtaassa omassa tunnossa. Tämäkin on seurakuntapalvelijan tehtävä, on ollut sieltä alusta saakka myös sellainen, että auttaa ei ainoastaan siis ajallisissa asioissa ja tarpeissa, vaan myöskin hengellisissä asioissa. Kun tulee uusia ihmisiä uskoon, jotka ovat rikkoneet maailman syntitiellä itsensä ja sisimpänsä, jotka voivat auttaa ja olla valmiit auttamaan ja rukoilemaan yhdessä kaikkien kanssa, niin sellaisten tuloille pystyy säilyttämään salaisuuden, uskon salaisuuden puhtaassa omassa tunnossa. Pystyy säilyttämään salaisuuksia, kun joku uskoutuu, että olen langennut sellaisena sellaisen syntiin ja voisitko sinä nyt, diakoni kuuleni, julistaa mulle synnit anteeksi, mä olen hylännyt tämän syntini. Ne diakonit tulee olla semmoisia, että saman tien se häviää, he eivät koskaan siitä kuulemastaan sanasta ja mistään ala levittää juoruja eteenpäin, vaan he kätkevät sen tiedon omaan sydämeensä. Sitten heitäkin on ensin koeteltava, sitten palvelkoot, jos ovat nuhteettomia. Samoin tulee vaimojen olla arvokkaita, ei panettelijoita, vaan raittiita ja kaikessa uskollisia. Seurakuntapalvelijoiden tulee olla yhden vaimon miehiä ja hallita hyvin lapsensa ja kotinsa. Ne, jotka palvelevat hyvin, saavat arvostetun aseman ja suuren rohkeuden uskossaan Kristukseen Jeesukseen. Joo, ja sitten täällä 5. luku 9. jae sanoo näin. Leskien luetteloon otettakoon ainoastaan sellainen, joka on vähintään 60-vuotias, on ollut yhden miehen vaimona. Hänen tulee olla tunnettu hyvistä teoista, sillä
Hän on kasvattanut lapsia, ollut vieraanvarainen, pessyt pyhien jalkoja, auttanut ahdingossa olevia ja tehnyt kaikkea muuta hyvää. Siellä oli leskien luettelo. Oli luetteloitu, tehty jonkunlainen selkeä luettelo, nimilista, keille tulee päivittäin sitten antaa tätä avustusta näille vaikeuksissa oleville. Ja näin tehtiin. Sitten katsotaan vielä viimeinen kohta täältä Efesolaiskirjeen 4. luvusta. Yleiskatsaus näihin seurakuntapalvelustehtäviin, joita on todella paljon Raamatussakin mainittu. 1 kor 12 luvussa, Roomalaiskirjeen 12 luvussa ja monessa muussa kohdassa. Todella monenlaisia, kaikille uskoville riittää tehtävää. Ja suuri tehtävä on myös se, että on mukana. Kuka viitsii puhua, ellei ole kuulijoita? Kuulijan tehtävä on suuri tehtävä myöskin. Joo, mutta luetaan Efesolaiskirje 4. luku jakeesta 11. Kuinka Jeesus itse järjesti seurakuntaansa myös täällä Efeson kaupungissa ja antoi yleiset ohjeet, jotka pätevät kaikissa paikkakunnissa. Hän sanoi näin 11. jakeessa. Hän antoi toiset apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi. Siinä 5 seurakuntavirkaa, palvelutehtävää mainitaan. Siinä ei mainita tätä diakonin virkaa, mutta nämä kaikki kuuluvat myös diakonien virka ja kaikki muut virat siihen. Ja sitten mä teen siihen kysymyksen väliin tämän 11. jakeen jälkeen, että miksi Jeesus antoi näitä ja miksi hän tahtoo tänä aikana saada tehtävät asetettua uskovien kohdalla kuntoon. Että jokainen tekee omaa tehtäväänsä. Niitä on paljon tehtäviä, joita ei varsinaisesti mainita Raamatussa, jotka kuitenkin pyrkivät kaikki tähän sanan vastaan, että miksi hän antaa tehtäviä. Tehdäkseen pyhät valmiiksi palvelutyöhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Kaikkien tehtävien tarkoitus on, että seurakunta, Kristuksen ruumis, rakentuu, kasvaa. On hyvin voiva, on kiinni toisissaan, rakkauden sitein ja ennen muuta. Kaikki voivat auttaa toinen toistaan siihen, että kaikki ovat kirkkaassa elämän yhteydessä Jeesuksen kanssa. Ymmärtävät, että seurakunnan ylipaimen Jeesus on meidän keskellämme kaikissa tilanteissa. Ja toimenkuva on sitten myös tämä, että kunnes me kaikki saavutamme ykseyden uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa kypsän miehuuden, Kristuksen täyteyden täysi-ikäisyyden mitan. Tehtävät ovat sitä varten, että kaikki pääsevät tulemaan siihen tilanteeseen, että ovat täynnä Jumalan kaikkea täyteyttä. Että Jumalan pyhä henki täyttää. Jeesus on elämän keskipiste. Kaiken me teemme hänestä käsiin. Kaikki minun lähteeni ovat hänessä. Silloin emme enää ole alaikäisiä, jotka ajelehtivat, jotka ovat kaikkien opintuulten heiteltävinä ihmisten arpapelissä ja eksytyksen kavallissa juonissa. Tästä tulee kaikkien seurakuntavirkojen haltijoiden tulee huolehtia, että uskovat eivät lähde mihinkään ottamaan vastaan oppia netistä eikä mistään. En ei ota ensin selville, onko tämä ihminen itse, joka opettaa, onko hän tässä uskossa, mitä Raamattu opettaa. Onko hän tullut uskoon ja käynyt kasteella, eikä hän edusta mitään kirkkokuntia, vaan hän puhuu vain sitä, mitä Raamattu on. Ja rakastaa uskovien yhteyttä, jotka ovat tällä samalla tiellä. Ei tule ajelehtia niissä opin tuulissa, jossa ei tarkoiteta oikeaa oppia, vaan juuri semmoisen Raamatun opista sivuun menevien oppien heiteltävänä. Meidän tulee olla ehdottomasti antautua heittäytyä pyhän hengen tuulen mukaan, että pyhä henki saa heitellä meidän oikeita oppeja. Niissä me tahdomme elää. Ja vaan noudatamme totuutta rakkaudessa ja kaikin tavoin kasvamme häneen, joka on pää, Kristus. Hänessä koko ruumis
yhteen liittyneenä ja koossa pysyen. Jokaisen jänteensä avulla kasvaa ja rakentuu rakkaudessa sen voiman mukaan, joka kullakin ruumiin osalla on. Aamen. Tällä tavalla me pyrimme nyt eteenpäin menemään tässäkin asiassa. Ottakaa veljet ja sisaret yhteyttä, kun on joku tehtävä sydämellä. Rukoillaan yhdessä ja siunataan siihen tehtävän silloin varsinaisesti. Tehtävä alkaa toimia seurakunnassa, kun seurakunnassa siunataan kätten päälle panemisen kautta toimimaan niin kuin Raamattu siinäkin asiassa opettaa. Silloin aivan kuin aukenee se, että Jumala saa kokonaisesti vaikuttaa, että se tehtävä myös onnistuu ja toimii. Aamen. Jeesuksen nimessä.